Hulukatessa ovat vastakkainjoukkueiden kapteenit Savi Lundström Kannukselta ja Jymy Jaguarsien Juuso Väisänen. Ja Tommin leikkuri kakkosrajasta menee rinteeseen asti. Sillä syntyy väistämättä kaksi juoksua tuojina. Tuhjokelo Janne Hyvönen ja lyöjänä Tommi Leksa Piirainen. Mainio sivallus kakkosrajaan. Väärä otetaan välissä pois. Aapo Komulainen kotiuttaa Kalle Kuosmasen Jaguareille kolmas juoksu. Oskari Lukkarin nopeus riittää, Hyvänen kotiuttaa Lukkarin. Ville Veikon lyönti on kentässä, sillä Jaguars lisää juoksutiliään. Ville Veittikoski kipittelee kotipesään ja Jaguars johtaa 5-0 ensimmäistä jaksoa. Skipanin kumipelaaja Kalle Kuosmanen pistää jo seuraavaa palloa väliin ja juoksutili ei kun kasvaa. Janne Hyvänen kotipesään Jaguareilla 6-0 johto ensimmäisessä vuorovarissa. Kanu avaa juoksutilin, Tommi Angervis lyö, Miro Märsylä tuo. Viimeisellä viisto uppoaa kolmosnurkkaan. Ja Kanu saa siitä. 2 kavennusjuoksua ja onpa melkein otto ehtiä kunnarinkin, mutta ei ennätä. Ja Tommi sivaltaa niin kovaa kakkossaumaan, että siinä ei ehdi kakkospuoli muuta kuin seistä jaloillaan paikallaan. Alanko lyö tyylipuhtaasti pallon väliin. Miika Kanala tuo kavennuksen. Lyöjään Miro Märsylä. Tuojana Joonas Lahti. Tomi löyti sirvahtaa kakkospotteja hanskasta ja Kalle käyttää nopeuttaan tuo Jaguareille 8. juoksun ensimmäiselle jaksolle. Oskari Lukkari kakkoselle lyömässä on nyt Ville Veittikoski. Ja Veittikoski silpaisee kolmon rajasta läpi. Pallo menee vallin yli. Oskari on kotitaipaleella. Veittikoski lähtee yrittämään kunnaria. Ja ehtii kolmoselle, Jaguars avaa kahdella juoksulla, Ville Veittikoski lyö kunniaa. Jokeri 12, Juho Jokela. Jokela. Jokelan lyönti yllättää takakenttään, Veittikoski on kotipesässä tuplajuoksun tuoneena, Jaguarilla on jo 3 juoksua. Nyt sirvahtelee polttolinjasta. Aleksi Alanko kotiuttaa. Joonas Jyrkännä. Joni Levän mainio lyönti polttolinjaan. Hidastettuna Jere Kemppainen kotiutuu. Alanko sivaltaa keskisaumaan. Jyrkkä tuo kavennuksen 4-2. Ja Väisänen sivaltaa kakkosrajasta läpi. Ja pallo on kaukana. Väisäsen Juuso kiertää kunniaa. Ja sieltä Oskari Lukkari tuo edellä juoksun. Juuso Väisänen tekee kunniaa ja Oskari Lukkari tuo edellä. Tilanne on 6-2.
Veittikosken sirvahdus on niin kova, että se ei pysy Kannuksen kakkospuolen hanskassa. Ja sieltä se menee jälleen läpi. Valitettavasti osui johonkin, ei tule kuin kaksi juoksua, mutta tulee kuitenkin kaksi juoksua tuojina Juho Jokela ja Ville Veittikoski. Ja Aapo Kouvulainen näyttää, miten pallo naulataan syöttölautaseen ja siitä kolmas pallo Hoffrenista ykköselle. Toinen jakso on paketissa. Jaguars vie sen juoksun 9-2